niin kyllä sanoisin, että tuo tallien vetäytyminen, niin kyllä sillä riistettiin viime vuonna Kimi Räikköseltä Indianapolisin voitto. Vaikka aina se on helppo jossitella, mutta kuitenkin kyllä se aika lähellä ainakin olisi ollut. Kyllä joo, ja täytyy muistaa, että Kimi oli kakkosruudussa silloin ja olisi päässyt tuota todella hyvästä paikasta hyökkäämään. Ja nyt näyttää siltä, että Scott Speedin tämä eka treeni jääkin vähän tavallista lyhyemmäksi. 54 minuuttia olisi vielä ollut aikaa, kun Scott Speed joutuu kartamaan tuohon radan sivuun. Ja ei oikein kiva startti ajatella, että kuitenkin täällä ne todelliset tuota, jenkkifanit, niin tietysti toivois näkevänsä jotakin erittäin hyvää Scottilta. Ja nyt sitten, jos toi homma jää ekassa treenissä siihen, että kerkes kiertää radan kertaalleen, niin ei oikein ole hyvä fiilis. Tällä hetkellä nopeinta aikaa pitää hallussaan Honda.